on äärettömän tärkeää, että sinä tunnet oman tilasi. Ja me rukoillaan sitä, että Jeesuksen rakkaus saa täyttää sinut niin valtavalla tavalla, että Jeesus voisi tulla sinun sydämeen Herraksi. Ja Jeesus saa näyttää sinun sydämestä valloa ja todellista elämää, johon sinut on kutsuttu. Jumalalla on sinulle, ystävä rakas, tarkoitus. Minä tunnen muutamia, tiedän muutamia homoja, jotka ovat vapautuneet tästä vallasta ja voimasta. Ja tänä päivänä ovat väkeviä julistamaan evankeliumia, voittosanomaa siitä, että Jeesus on kuollut heidän syntiensä tähden, heidän vääristymien tähden ja heidän tiedonnin tähden. Ja niin kuin sanoa, että rakas sisko, rakas veli, jos tunnistat itsesi nämä homouden piirteet, niin haluan sanoa sinulle, että oletko ajatellut itse asiasta sinä veli, etsit siitä toista veljestä, sitä isän syliä, sitä isän rakkautta, jota sinä et ole pienenä poikana saanut. Katso, isä on voinut olla kyllä paikalla, mutta isä ei ollut läsnä sinun elämässäsi. Tai sinä sisko, joka etsit rakkautta toiselta siskolta. Katso, oletko ajatellut sitä, että sinä itse asiassa etsit sitä äidin syliä. Se pieni tyttö sinussa etsii sitä äidin hyväksyntää, äidin huomiota, että äiti näkisi, äiti kuulisi. Oikein Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä ne tässä hetkessä murramme sen homouden hengen kirouksen sinun elämästäsi juuri nyt, joka on tullut sinun yllesi sinun isältäsi, sinun isäsi isältä, sinun isäsi äidiltä, tai joka on tullut sinun yllesi sinun äidiltä, äitisi isältä, varhaisin esiin saakka Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä homouden kirous menee poikki sinun elämästäsi. Kuka haluaa tästä kirouksesta vapautua tässä televisio-ohjelmassa. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä tunnusta syntinä, että olet antautunut tämän hengen alle. Sinä voit pyytää Jeesuksen verilähteillä syntisi anteeksi, että Jeesus vapauttaa sinut. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä minä sidon kaikki nämä homouden henget sinun ruumiistasi juuri nyt. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä minä käsken kaikkia homouden henkiä lähtemään ja irrottamaan otteensa sinusta asumattomaan paikkaan ja pysymään sillä tuomiopäivään saakka. Ja sinä tunnet, kuinka se henki vai Jeesuksen nimessä ja veressä irrottaa sinusta otteesi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tämän portin, tämän homouden portin, sinä Herra sinetöit Jeesuksen verellä. Herra, kiitos siitä, että tulkoon Jeesuksen risti tämän homouden portin ja sinun väliin, rakas katsoja, kuka nyt tässä tilanteessa olet mukana rukouksesta. Tulkoon Jeesuksen veren vapauttava sana sinun sydämeesi. Tulkoon Jumalan pyhänkin, lähteköön täyttämään sinun astiasi, että sinä saat täyttyä. Saat kokea, kuinka Jumalan henki lähtee täyttämään. Jumalan henki lähtee tuomaan sen sisäisen rauhan ja levon. Ja Herra antaa sinulle uudet silmälasit katsella tätä maailmaa. Olet siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä ja verestä. Kyllähän tässä on kysymys, niin kuin tämä sana jatkuu siitä, että mistä tässä on viime kädessä kysymys, kun tämä sana sanoo, että he ovat täynnä kaikkea vääryyttä, pahuutta, ahneutta, häijyyttä, täynnä kateutta, murhaa, riitaa, petosta, pahan ilkisyyttä. Ovat korvaan kuiskuttelusta panettelijoita, Jumalaa vihaavia, väkivaltaisia, ylpeitä, kerskailijoita, panettelijoita, vanhemmilleen totta. Ne ovat ymmärtämättömiä, luotettavuutta, rakkautta ja ymmärrystä ja luotettavuutta, rakkautta ja laupeutta, jotka vaikka tuntevat Jumalan vanhuskan säädökset, että he ovat sen kaltaisia tekevät, ovat kuoleman ansaineet, eivät ainoastaan itse niitä tee, vaan vieläpä osoittavat hyväksyntänsä niille, jotka niitä tekevät. Tämä sana tulee Hesekiel 33.